samalla puolella. Niitä hyviä aika. Tappo minä kaipaan niitä hetkiä. Vaihdetaanko tiimi? Vaihdetaan. Hei! Perkele. Ai! Hei! Ai! Taaksepäin, hei täällä! Ui, saatana, katana. Jaa, ei täällä ollutkaan ketään. Mitä te touhuitte siellä? Ai saatana. No, on tässä nyt niinku... Lataa! Kiinni vielä kamaa sai hakata tuota. Kiitos vaan. Ammun nyt se. Meidän pitää Ootsi käydä hakemassa. Täällä on hitto ukko heittämässä veiviä ja te voitte siellä ylhäällä majassa. Oli sulla HP? Ei mitään. No se kuoli jo! No niin, saatte nyt kumminkin HP-paketin. Ai saatana. Ruumiin. Kaunista. Ei ottakaa eikä hiilaa. Kaunista. Mutta Jättäkää vaan defat yksin. tuolta alusta, eikö siellä ole defa? Elää kasvaa siellä. Ei täällä smokeria on nähtykään. Miten sua voi osua? Kehe. Sinnu. Tuu tänne nyt sieltä. Tälläkö sä yritit ottaa? Ei täällä puskeli mitään hätää. Anna olla, anna olla. Mihinkä sä nyt joudut? Se kollo. Mihin se? Joutu kolloon. Tässä täällä. Oi jumala. Ei se mitään kanikoloa oo. Se oli Heikki hieno. Älä ammu! Sattuu! Ettekö te tiedä, että nuo sattunut muonit? No semmosia hassottusluoteja. Ne ei Se satu. vaan kuti tonne sanoo. Eikä ottanut. Ei perkele osunut tuolta asti. Hei, tili olisi pitänyt... Moi! Hei, kiitos kun heitit mua vähän eteen. Tili Noin vaan olisi meni pitänyt tosiaan- tönäsi ja lampu toista. Ai! No niin, näin siinä kävi. Yksin niin. menee sitten. No, mutta kun kaikkien pitäisi tulla tänne. Ja siellä on nyt. Ei siellä ollut mitään, se oli ihan tyhjä. No niin, sitten gamer. Jumalauta. Kaikki lähti kun Ootsi heitti. Kaikki alkoi siitä kun Ootsi feilasi. Iiksien kannat ei. Ai! Sattuu. Älkää! Mun pitää laata Jussi. Mihin ne on? Mikä ampuko saatana? No sori perkele. Mä hommaan käsiaseen aseenkantoluvan, mä tuon ampuu sua takas. Katsotaan kivoa. Hirviä ihminen. Niin säkin teet mulle. Nämä on vain hassottusluotteja, nämä kutittaa mukavasti. Ai! Tarkemmin. Kaata tästä mä saan. Mikä vittu toi? Ai! Tuu tänne perkele. Ai! Saamari! Meinasin saada tosta kohtaa. Miksi mä menin sitä ryhmää? Tuo katana. Eteenpäin. Mikä se oli? Mikä vittu toi oli? Joku meinas aivasta, mutta ei aivastanut onnea. Lutsu! Näin pihaan. On sulla paikka perkele hiilata. Miks teidän pitää hiilata edes? Ai vitsi, kaikki. Tää ampuu! Ei Antanut sitten. pyydessä alas. Mikä perkele sinne hyppii? Ei nää! Tää loikki. No kun ei nääkö pikkusen vaan varjoa, kun joku liikkuu. Ei hyvätkää kaikki alas. Tarke! No Jaa. ei, käät sarkia oo. Ei oo enää. Oli. Kuvittelit tämän. Monni tule, kinkkaa, hyvä mies, kinkkaa.
Pitää se voi jumissa. No pitikö... On ihan jumissa. Ei! Mua viedään! Ai. Ai kiitoksia. Ai saatana kun sattuu. Kun nämä raappii perkisettä. Ai. Suoja. Klää. Kattoo. Ei mitään, pääsi kaikki. Oi. Nättiä. Hui hai. Missä hai? Mulla on virolaista lonkeroa täällä. Ai jaa. Jätkä vei saatana... No. Siis mä olen nyt niin suuttunut sulle. Kato paikki mikä mulla on. Mihkäs me nyt tehtäis semmonen mukava juttu? Eipä Tappakaa toisenne vaan siinä. Eipä kestä. Tulkaa yksi kerrallaan siellä. Sanoin yksi kerrallaan. Ai! Vitsi! Mä otin niinku... Tosta... Läski on siellä toisen laatikon takana. No mikä? Tässä on 2 laatikkoa, eikö tuo? Se on se kolmannen. Se on se kolmannen. Ai. Mutta kun ei näe saatana. No niinkö ampuu mua selekkä, kiitoksia. Ole hyvä. Ottaisiko tosta... No perkelekö ne pomppii eessä, kun sä asetta otettu? It's RKO! RKO! Tankki! Varo se heittää. Tankki, tulos. Joki. Se kivi siitä. Ai! Perkele. Alkaa meidän pitää Pixelalla sai puolet ihan just niin. Kiertää. Heitä kivi takaisin. Sinne Kiitos. Hyvä. Hyvin. Siellä on vielä yksi. Tai ne 2 on tuo ylhäällä. Niin on jo. Ai! Ai. Sä menit auttoon. Perkele. Se oli hieno. Miten mä pääsen Seisoo ylös? ihmettelee. Tarseri on alhaalla, varo. Asia on kautta. Varokaa. Tuli akua. Onko saatana? Joo, älä huuva! Ai. Ai, saatana! Takana. Ai, viedään. Otetaan vaan sen viiksi. Heikki, viedään! Mua viedään! Ai sattuu! No ei, mua viedään täällä! Miksi mä viedään? No kun smokerit tykkää neekereistä. Voi täällä piistolla. Toi yksi tyyppi vielä tarvii niin. Puumeri takana. Ei, se on tossa. Puumeri takana. Hei, puumeri takana! takana. Puumeri takana! Hei mä kuolen, mä teen kuolemaa. Munu! Yrittää Meni aina. hienosti. Yrittää ainakin! Mitä helvettiä? Tää on loikia, tossa vaan lyöää takaisin. Sarke! Hyvä. Perkelee. Ammu sitä. Joko. Noniin. No. Täällä on Joki vie puuta vie, puukarnaa vie, puuta. Juu niin vei. No, mene vaan eteenpäin nyt. Varo speed, no niin. Varo speed. Smith. Pömppiys menee. Au. Au! No niin. Mitä te teette? Tiedättekö ne? Taas reilu meininki, jättää taas mun kuolemaan niinku edellisessä. Miten se nyt sinne tuli taas? Kaikki on tässä jo. Ole hyvä. Mistä se siihen tuli? Mä olin koko ajan nurkassa. Mä olin koko ajan tuossa nurkassa, mutta huomaankohan ne. Nee, helvetti. Oi saatana. Smekkäli.
Pikajuna siellä taas seikkailee. Pikajunan seikkailut, osa 15. Olen... Naras viidettä. Voi ootti. Se lenti. Vaikka mäkin lensi. Ammutaan se täältä. Ai minä, kattokaa. Apua. Ole hyvä. Apua krapula. Krapula. Yes! Ei mulla on krapula. Gameri perkele. Ai saatana katanasta taas. Lenkki. Muskeli on kova sitä katanaa syöttämään. Elä anna nyt sit. Mitä mä teen? Mä tiedän. Tulta! Tapaa kaikki! Mene. Takaisin. Hei, mä kuolen. Ai. Yes! Mitä? Yes! Hyvä Eikki, tuo oli nätti. Hei, tästä näin. Tuo oli kyllä nätti, saatana. Siellä sun alahalleet. Kiitos, kun annoit mulle vähän vauhtia. Ei kauttanut. Jaha. Miten siellä alhaalla touhuvat? Ampukaa ylös, hei. Ampukaa pojat tänne! Siellä hiilaatte Pokkeri toisiaan. takana. No niin, ampukaa nyt. Ampukaa nyt! Jäädä miettikö. Mä olin hiilaamassa gameria, mutta ei, jätkät vaan siellä niinku ottaa toisiaan väkisin. Ja Spittikin tuli vielä tähän. Oi, että ihanaa. On. Elvytän ne nyt sitten, helvettiin. Ei meedä. What doing? No niin, smoku tulee takana. Gamer vielä työskennessä. Hiljaa. Ei. Tarke. Sköpestä. Anna mun kaikki kestää. Ei mun syö paskaa. Tehtäisikö me tähän Sen kohtaan, tiedät. Eimeri? Jos mä menisin ensin ja... Ai saatana. Joki, eikö hunu? Mikä se on? Missä? Ui, Te ossu. ai vittu se ei vieläkään loppu. Ai! Mitä sä mua ammut? Perkele. Ei vittu. Hunteri on siellä hyvällä Pitikö nää paikalla minua? Me ei siinä kohtaa, me ylemmäs. Ei! Smoku! Tärke ylemmäs. Smoku! Kiitoksia. Mitä Tuo oli ihmettä? saari. Kiitoksia. Ei ollut ketään ottanut. Ei. Oli samaan aikaan, Malista. niin sitä näin kauan säppäät. Noitakin olis siinä, mutta... Tuu nyt tänne sieltä! Sitten mä ajattelin, että mä kerran ympyrää tossa. Tuo oli niin läski, että se tuli. Ai! Yksi enemmän kirveksellä. Nähdään se laukaus. Ei taivaa. Ei. Ei, ei tuskaan ampua sitä. Se en uskalla, en. Vitsi, ainakin yhden reissun aikana. Pahaa siinä on. No mitä on sitten? Missä Ei ne on? moo. Oi. Oi, mikä täydellinen laukaus. No minäkin laukaan aina. Ei kun siis. Oi saatana kun tippui! Apua! Ai, mistä ammuttiin? Viedään! Ottakaa se alas. Kiitoksia. Kiihoksia. Kiihoksia. Ai. Täällä sai kiveksestä. Kiveksestä. Mitä? Ei mun sai kiveksestä. Kuka se siellä on? Ei kukaan. Ai siellä on kaveri. Ja Ei, Ihan. ei pitänyt edes syntyä siihen. Otaks sen tänne sillan alas? justissa kerkesi ampua ennen kuin...
kuulostaa ihan huijaukselta. Ei, mä tarvitsen sen. No niin. Mitä toi touhua? Vittu. Aika vaarallinen paikka vaan. Taas tuli puhelu. Niin tuli. Kuja nää vaan. Voi vittu teidän kanssa, ei teidän pitänyt nähdä mua. Se Mä meni... sulattaudun tuohon. Joo, menikö hyvin sulattaudut, kun mä en nähnyt sua vasta kun räjäit. On valmiiksi tää. Oi. Suunnitelma. Valve on vituttanut sen. Niin, vissiin. No mitä vittua tää syltä on? Vittu. Sai äsken perseeseen muutama luori sattumuuten. Ei mä tykkää ottaa perseeseen. Mitä? Ei, vaan... Mitä sä oikein sanoit sen? Vaan, että... Vaan sanoin, Nyt on että... vaarallinen paikka. Katsotaan sieltä. Samppa mä sanoin, että mua ammuttiin perseeseen muutama luori. Oi, mene. Mä jo ihmettelin, ettei kahden kun nyt niitä miehiä. Mikä? No en oo niitä miehiä, ei tarvitse Sami suu huolehtia. Hyi! Piti mennä kahtoon, kyllä mä oon hölöö. Tää on huukin vielä. Oi vitu! Läpi. Niin kun tuossa oli siinä Niin siis sä mukaan väistät tässä. korkealle pääsee. Ei saatana. Oi sori, säikytät perkele. Ja onko siellä pillereitä jossain vai vietiinkö ne? Tietin jo. Oli jo. Okei. Hyppäsi jostain sinulla. Niinpä teki. Oi saatana! Siellä olisi ollut yksi tossa, joka olisi Älä saanut. mulla. Kuka kusi tämän jutun nyt? Saatana. Älä vittu ei sitä vielä. Vastaan vaan. Taas tulee puheluita, kyllä niitä tulee. No niin, sieltä tulee. Me ei mene auttaa sinne, me auttaa. Ampuu! Ja teis voi kuulua vitun nuoleeseen. Vittu kun teidän pitää kaikkia ampua yhtä aikaa. Ai saamari. Ai saamari. Oi naamari. Oi viineri. Oi! Tää helvetti, minä olin tehnyt. No ku... Ei kertaa. Olet kusita. Koska olet piiksilauta. Oi. Hei muuten. No hei. No hei. Terve. No niin, sitten joku mies siitä. No mennäänkö me? Ei. Ei se kannata. Ei. Ei, pysytään täällä. Mä menen ekana nyt. Yhteishenki on kaiken A ja O. Jes, pääsinpäs eroon tosta. En oo Ei meidän olisi pitänyt antaa se olla vaan sitä tapettiin. Tässä on terästy pois. No joo, ei meillä enää Svarteria siellä, siellä Spitteri ottamassa. Täällä on kirves. Kiitos. Katsotaan, mä menen kurskimaan. Smoku siellä voi olla alhaalla. Sarke! Ai! Mennä kirven kanssa. Ai! Saista Oi. Menikö nyt perään tulla? Oi vittu siellä on meidän. Ei. Ampukaa vähän. Tuu tänne, tutu. Oi, ei saa ampua. Eikö sattuu, luodit sattuu. Antteri, Edes sinä ärkele. Mikä Heikki toi oli? varo otsi, se tulee. Oo. Puhutteko te sieltä? Perkele. Odotetaan noita. Otetaan niitä noita sille puolelle. Joo. Siellä on noitakin sitten, että... Ja voi vitun ootse. Mene sinä pois. Ai minä! Amua viedään. Ne yrittää tipua. Oi. Älä tuu se mua. Jaha. Ei menekö, saatana. Ei ketään oo. Voi jumalauta. Täällä on ylimääräinen kitti.
noita medipäkkejä ja muuta, ne ei tarvitse aina pysäyttää. Voi vittu! Oi saatana, kun meni ohi. Kuka meni jo? Minä menin ohi. Ei vittu, ei Sarke onnistu. Voi. Se oli lähellä. Jätkä vaan feilaa työssä. Ei oo pitkään aikaa Sarket onnistu. How could this happen to me? How could this happen to me? Muskeli. Tule tänne. Moi! No niin, kuka vittu ampuu? Ammuta tynäitä. Ei se Se jäi vittu tuohon ampu. vitoon. Autto jäi joo. Ai saatana! Vittu! Tuu tänne! Auttakaa! Jennu! Saatana tuu tänne. Tulee katanan kanssa perässä. Oi. No vien mukaan. Oi! Sarke! Kävette. Jees! Että tuo ihana ääni. Oi Kyllä menkää vaan. Ei mitään, nosta meidät vaan. Ei, menkää vaan. Ei mitään, nosta meitä. Ristiriitaisia neuvoja. Moro! Mulla on tässä tämmönen erikoistarjous. Vain sulle. Kumma koi muu Että oikein erikoistarjous. Joo. Kumma kun ei keleppa. Ehkä sitten se on aika paskaa. Päästäänkö me hakemaan tämä yksi? Ei, menkää vaan. Sä oot muuten... Nää tipuu ihan just kuitenkin. Sami, sä oot muuten mun kuvaruudussa, niin sä Ei, makkoilet ja Boomer siinä. tulee. Ei aa. Tipaahanko näin? Tipaa. Sä vittu, mä oon niinku makoillut. Asia sen. Niin, minun kuvaruudussa ainakin vähän niinku se makoiluanimaationa olit siinä. Otin chillisti sen. Ai jokkeri! Millä logiikalla sitten mä tipun siitä? Mä makoilen. Ei oikein mitään. Siellä on sitten alhaalla mun ruumiin luona löytyy. Bro. Mihinä sä oot? Miten meitä alkettiin? Seiskää siinä nyt vähän aikaa siinä spidissä. Ja mihin toi jäi? Pinjatta saa. Hunu! Ei oo. Ampukaa! Ei ammuta! Ei ammu! Ammuu! Ammu! GG. GG. Ei tästä nyt tuu mitään. No niin se muuten onnistuu se mennä tosissaan pelata. Tai ei liian tosissaan kuitenkaan, mutta kuitenkin. Aina kaikella. Jos mä hävitään, niin mä en enää ikinä pelaa teidän kanssa satana vitu. No se tämä on Älä just... tää yhtään tosissaan satana. Mikä vittuun tää on? Älkää vielä tulta. Linjalle. Ai mitä helvettiä? Mikä täällä tapahtuu? Ai! Sattuu! Ai Mitä ai! täällä tapahtuu? No siis kyllä mä just Ei, miksi kysyin. pitää pistää vastaallisesti, vaan päästä näppäimistä irti ja antanut. No sori. Siis mitä ihmettä äsken tapahtui? Saitteko? Ai! Ei No, ollut on paha. väkivalta, siinä ottaa pelit ihan tosissaan ja alkaa oikeesti väkivaltaisesti. Niin. Mä ihmettelen, että milloin ne menee tonne ulos ja alkaa ammuskelee ihmiseen, ne on syy. Ok. Okei. Oi saatana! Mä olin muuten pystyssä, kun tuo Sarke hyökkäs kimppuun. Sitten Vaikka meni olit yhtä... pystyssä. Niin. Kerro enää. No ei Se on nyt sillä... risteytymisestä. Voi jumalauta. En ihan sillä tavalla ollut pystyssä, vaan ukko oli. Mä siis
No en mä niin sanonut. Sanoitpa. Rikka ruohoo hiljaa nyt siellä. Eläpä nyt kiusaa toista. No kun Toinen voi nimellensä mitään. ei voi nimellensä mitään. Mille minille? Ota kiisse. Nimellensä. Ui saatana kun hippi. Ei, varo hemu, voi pitää täällä. No vittu olisit ottanut se Ai, heimo. auta! Vito luotsi sä tuut taas. Siinä takana! Siinä spokua! Ei vittu. Luotsi tuli vähän myöhässä. On saatu heimoa. Ai saamari. Nyt on kaikki gamerista kiinni. Niin on jo. Osuu perkele! No aika haksa. Eikö taita? On niin vitun hyvä. Ei voi mitään. Vittu tuurilla on vaan. No oli kyllä sitäkin. Mihin Ei gamerissa meet? tankki. Se tulee tänne. Enää suu tankki. Otetaan vielä. Ei mennä liian lähelle. Oho, sori. Tää katsotte, Toni! Just tätä ettei tuu sarketakaan. Mitä vittua se ei mukaan osuu? No ei, tuolta se tekee tämä peli. Joo, tää näytti, että tää menee läpi. No mulla oli viime pelissä niin vittu 2 kertaa, tai oikeastaan 3, kun yhdesti meni 2. No mut tää oli niinku tää ensimmäinen kerta, kun mulle käy noin. Joo. Mut tuota se tekee justiin. Väkivaltaista seksiä täällä. No niin ja nyt. Miten se ei osunut? Vittu mun kuvaruun, vittu mä menin sun läpi. No niin ja nyt. Ei! Oi. Yksi vai juoksee perässä. Ei oo todellista, mitä peli tekee. Yksi jo moottori saa kanssa perätä vaan. Mä yritin lyödä sun mielestä tieteen. Joo. Oi vittu. Satana kyllä tulee hakkaattua. No oltais otettu 1 vs 1 pelkästään nyrkeillä. Ai musta tuli tankki. Heitä siihen heim. Just siihen. Tähänkö just? Ei kun vähän oikein. Oo. Siihen. Oi, perkele! Sä oot sitten edes heikki. Ei, mä oot sä voi mennä nyt. Toi huijaus. Ei saatana! Ei! Ai saatana. Ei ihan. Tiukka oli, etten saa anteeksi. Saatana kun sä äikyt. Vittu noita. Joo, GG. Menkää nyt auttaa sitä yhtä. Ei voi. Voittehan melkein mennä auttamaan. Annan se kyllä kuoli. Jätkät Se vaan yksi kuoli joo. Jees, se taisi olla tässä näin, niin ei saa kiinnikään, niin tarviiko pelata. Ei sitä nyt tiedä. No. Joo, ei sitä nyt tiedä tosiaan. 1400 pistettä pitäisi saada, niin oli taas tasois. Ootsi raketti pois. No niin, sitten se on tässä. Tuolla huone on vain muutama huoneen päässä. Kun tuo ovi aukeaa, tulkaa kuin tuli perässä ja ala niin menetellä tuolla. Okei, onneksi mulla on tää rakas pyssyni mukana. Täydellistä. Okei, kaikki sisälle!